nythän on sillä tavalla, että mä oon täällä Tampereella ja tässä on tämmönen, jaha, tässä on tämmönen mies kuin Veistos. Ja siellä on sillalla sun esikuva. Kyllä mä esitin tuota patsasta. Mä huomasin, en meinannu erottaa teitä. Mä oon katutaiteilija tänään. Jep. Ja mehän ollaan siis Tammerkosken sillalla nyt, eikö vaan? Mä en olettaisi, että Tampere ei ole kotikaupunkimme. Joten ehkä paikalliset korjaa, jos ollaan ihan väärässä. Kyllä. Käydään tarkistaa ton patsaan hahmon nimi. Mutta me ollaan tuolla Ilves-hotellissa, oltiin yötä. Ja ollaan vielä ensi yö. Hämeensilta lukee siinä. Noniin, eli Hämeensillalla ollaan. Ja suunnilleen nämä näkymät meillä on tuolta hotellihuoneen ikkunasta, niin ajateltiin tulla vielä vähän kuvailemaan. Ja taas tämä herra. Hän on. Ei kerrota, se on vaan semmoinen geneerinen työläis. Kyllä. Ja tai viestimies, kun sillä on toi viestikapa. Silloin hän vastaanottaa. No. Joo. Hei, jos joku tietää noiden patsaiden nimet, niin pistäkää tonne kommenttia, koska me yritettiin tuossa 15 sekuntia googlata eikä löydetty, niin me luovutettiin. Niin, Ankaran etsinnän jälkeen. Kyllä. Hävettää tunnustaa, että ei valmistauduttu sen paremmin nyt tähän, mutta eipä hoksattu tosiaan, että ei näitä niin vaan löydykään kaikkia tietoja. Joo, siis tässä on nyt taas 4 hahmoa, melkein kuin Prahassa. Joo, kyllä. Ja siis, pakko sanoa nyt, että se jää tuonne taakse. Ei enää näy tästä, mutta käykääpä googlaamassa Haarlan talo. Tässä ihan tuon Ilves-hotellin lähellä, melkein vastakkaisessa korttelissa, niin minä sanoin, että se on ihan melkein kuin Pantheon Italiassa, että sieltäpä sitten pikku-Italia ja pikku-Praha sitten tähän samaan reissuun. Se on kyllä totta, se oli aivan kuin ilmetty. Vähän vähemmän pylväitä oli tässä Tampereen Pantheonissa. Ja sit siinä oli Ilvekset, oli siinä rappusilla. Ja täällä on Nysse. Ihan mahtavaa. Voi sanoa, että Nysse tulee. Sinähän sen tuoreen läpän keksi. Ja Näsin neula näkyy siellä. Tää on ihan semmonen suuri kaupunki. Kyllä, nyt me aletaan olla ihan tässä tapahtumien ytimessä, eli Tampereen teatteri. Tämä on nyt ihan pääbussiasema tässä. Joo. Nysse-asema korjaan. Kyllä. Ja ei yhtään hullumman näköisiä nämä rakennukset siellä täällä. Kauniita. Joo, tämä on kivan kompakti tämä Tampere oikeasti, koska tuntuu, että tästä on ihan pari kilometriä vaan niin kuin halka sieltä tämä, niin kuin tämä keskusta tai tämä niin kuin kaupungin alue tässä. Tietysti se laajenee tuonne vähän pidemmälle, mutta Tampere, mutta tämä kaupunki oikeastaan. Juurikin näin. Tässä on tosi lyhyt matka oikeastaan, niin vaikka kävisi kaupungin keskustan toisella puolella syömässä ja palaisi takaisin, niin kävelen onnistuu helposti. Näinpä. Ja me ollaan nyt menossa juhlimaan Suomen harmaita päivää tonne Kastropu-tuulen suuhun. Niin päätämme tämän lähetyksen tähden.